Elämän muuttamiseen vaaditaan toisinaan vain yksi heitto. Helsingissä vieraileva judokuru pelastaa taistelulajilla nepalilaisia orpolapsia. So there in the street we saw so many children they cannot eat food properly. They only sleep on the road. So we think our team think that we take that children and we give a training for judo. Orpolapsille judo on avannut uuden suunnan elämään. Racheh kumppaneineen opettaakin taistelulajia jo 10 nepalilaisessa lastenkodissa. Kurjista harjoitusoloista huolimatta sivuvaikutukset yllättävät. Judoon hurahtaneiden lasten kouluarvosanat ovat nousseet merkittävästi. I used to be very much angry at first. After I played judo, I control my angriness and I have self-confidence. Want to be successful in every step of my life and want to be a successful judo player in my future and keep the name of my country. Suomalaisjunioreiden leirillä Helsingissä treenataan kovaa, sillä orpokodin tiililattian sijaan täällä alustana on pehmeä tatami. They are very happy after 2 hours of training. They are tired, but now they are very happy, so it gives off personality. Entä miten on? Toimivatko judon taianomaiset vaikutukset koulumenestykseen myös Suomessa? Ootko huomannut, että sun läksyt sujuu judon jälkeen jotenkin paremmin? Joo. Se on oikeasti niin.